Moi. Mä oon Liukkosen AP, kolminkertainen olympiaurheilija ja uinnin Euroopan mestari. Tällä hetkellä vaikutan lähinnä tuolla politiikan puolella, kaupungin valtuustossa, hallituksessa ja hyvinvointialueella. Olen toiminut sivutoimisena yrittäjänä Sprint AP-toiminimellä reilut 10 vuotta. Tehnyt satunnaisesti uinnin valmennuskeikkoja ja luentoja omaan uraan ja urheiluun liittyen tavoitteen asetteluun ja niin edespäin. Nyt urheiluuran jälkeen olisi aika sitten opiskelulle ja samalla halusin ottaa jo seuraavia askeleita sitten yrittäjyyden polulla ja siitä syystä ajattelisin, että Tiimiakatemia olisi just oikea paikka yhdistää nämä kaksi asiaa. Tiimityö yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi on tuttua niin urheilun kuin politiikankin saralla ja lisäksi mulla on tosi vahvat verkostot ympäri maailmaa oikeastaan ja toivon, että mut valitaan mukaan ja päästään yhdessä tekemään hienoja, mahtavia juttuja.